olen 4 ja tehtaan pilli soi. Jukka katso ulos, sano tehtaalle moi. Hän yksi jossain viihtyy, on ilta alkava. Nettikaupan sivuja veivaamaan. Hän tutut sivut löytää ja uutta tärkeää. Ei luottokortin kanssa käytä järkeä. Hän tahtomattaan ostaa kaljat itsekin. Posti Pekka tuo salaisen paketin. Laatikoita avaa ja sulkee verhoja. Ei tahdo, että aamu näyttää saldoa. Kone teki tiltin, niinkin käydä voi. Jukka pojan pöydällä puhelin soi. Jukka vastaa haloo, on ääni pankista. Luottokunta kyselee suoritusta. Jukka hetken mietti yksinäisyyttään. Hetken tunsi olevansa tärkeä. Hän verhon takaa katsoo muiden menoa. Vaihtoehto se ei näytä järkevältä. Nyt sinivalo loistaa yksiössä. Pahvilaatikoista tekee hyllyjä. Jostain kuuluu ääni toisen ihmisen. Nappi huulen sekä korvin vaste feidaa sen.